Moi, pitkästä aikaa nähdään tällä kanavalla. Siitä on jo 2 vuotta. Voidaan yrittää karata täältä vankilasta jotenkin. Testataan tällä videolla molempia tiimiä. Yritetäänpä karata täältä. Tällä tyypillä on pyssy. Täällä on joku rosvatyyppi. Ei, tuossa on pistooli. Otetaan se äkkiä. Tuossa on pistooli näköjään. Täällä on poliiseja. Meidän pitää ampua. Päästiin karkuun! Näköjään. Tää on näköjään joku rosvatiimi. Jatko menee tonne. Mennäänpä sinne beissiin nyt. Nyt päästiin tänne beissiin. Otetaanpa tässä haulikko ja AK-47. Mennään tänne. Mennään sinne poliisibeissiin. Ja please tilatkaa kanava ja laittakaa tykkäys, jos tykkäätte. Noin, mennään nyt sinne beissiin. Mennään valtaamaan sen. Joo, ollaan menossa nyt sinne. Mennään äkkiä sinne. Noin, mitäs me päästään? Tää puutaktiikka olisi aika hyvä. Noin, tosta päästiin, nyt tuli päiväkin. Mennään tonne ylös. Siellä taitaa olla kyttiä vähän. Ei se haittaa mitään. Kuitenkin päästään tästä sinne. Noin, tuo. Mennäänpä sinne. Nyt kun päästiin tänne, otetaan, että joku poliisi avaa. Täällä on jotain muitakin tyyppejä. Otetaan hetki. Yrittää vaan. Otetaan, että ne avataan oven. Tuossa on keycard. Noin. Apua, no täällä. Täällä on. Ai vitsi, mutta ammuttiin. Paha juttu. Mennäänpä uudestaan. Päästin tän tyypin kyytiin. Mä otan sittenkin omaa autoa. Äkkiä nyt täältä. Mä menen sen kyytiin sitten. Sitä pönii tätä autoa. Törmäilee siihen. Noin, ostetaan. Noin. Mennäänpä takas sinne vankilaan. Otetaan. Tosta. Noin. Nyt me päästään sinne sisälle. Oho, vahingossa relakatti. Täällä on vanki. Pitää yrittää päästä. Noin, ammutaan. Mitä tää ammutaan meidän? Vitsit! Vaihdettiin tiimiä poliisiksi. Mulla on tää SWAT Game Pass, niin täällä on SWATteja. Tää etsii täällä näitä pelaajia, mitä ne tekee. Ei. Ei voi mennä. Mennään tänne. Tää tyyppi tappoi mut. Noin. Jatketaanpa videota. Otetaan tosta SWAT. Noin. Sitten mennään pidättämään meitä. Missä se tyyppi on?
Kukas se tyyppi oli? Noin. Tää tyyppi ehdotti mulle 1v1 tää tyyppi tässä. Ei. Oho, tuli vaarallinen vahingossa. Noin. Päästetäänpä nää. Näin. Nyt mennään tänne. Tää video oli tässä. Mä rupean nyt tekemään vähän enemmän videoita.